Joo, olen tällä hetkellä Tampereen keskussairaalassa ja edessä istuu Pekka Kataja. Mitäs täällä oikein on sattunut sulle? Joo, eli täällä ollaan Tampereen yliopistossa keskussairaalassa. Sairaalassa nyt on lauantai-ilta, kello kohta 8. Ja tosiaan eilen aamulla ennen 10. Jalkakoskella mun oven taakse ilmestyi mies, joka soitti ovikelloa ja hänellä oli tämmönen paketti kädessä. Katoin ovisilmästä ja sitten raatin oveen ja kysyin, että mitä asiaa, ja tämä henkilö sitten sanoi, että hänellä olisi perussuomalaisten puoluetoimistosta paketti osoitettu Pekka Katajalle, että oletko Pekka Kataja ja onko sulla näyttää henkilöllisyystodistus. Mä sanoin, että olen Pekka Kataja. Pieni hetki, laitoin oven kiinni ja menin hakemaan sitten omasta olohuoneesta huusentaskosta lompakkoa, missä mulla oli tuo henkilöllisyystodistus, ja kun oli siellä lompakon sisällä tämmössä läpinäkyvässä muoviosiossa, niin otin koko lompakon mukaan ja avasin sen sitten valmiiksi siitä ajokortin kohdalta. Ja sitten kun raotin sitä ovea, niin se potkastiinkin sieltä yhtäkkiä se ovi selkosen selälle, ja samalla sieltä hyökkäsi mies. Eli sieltä niin sanotusti kuolleesta kulmasta, mitä ei ovisilmästä nähnyt, ja alkoi suoraan lyödä mua jollakin metalliesineellä. Mä ensin luulin, että onko kyseessä rykkirauta, kun iskuja tuli ihan satelemalla, ja sitten peräännyin siitä vaistomasti takaisin, käännyin vaistomasti siinä niin kuin kasvot poispäin, jolloin sitten tuo pään takaosa takaraivosta on paljastu ja iskuja sateli niin kuin edelleen. Ja sitten tuuperuin sitten iskujen voimasta loppujen lopuksi oman eteeseni lattialle, ja sitten tämä iskuja antanut henkilö jatko iskujen antamista tällä metallisella esineellä päähän, ja sitten hetken päästä siihen tuli sitten tämä henkilö, joka mukaan sitä pakettia oli mulle tuomassa, ja sitten kumpikin alkoi potkia mua päähän, ja totta kai yritin edelleen vaan suojata päätäni niin siinä kaikin tavoin, ja jossain määrin onnistuinkin, että naamaan ei kauheasti osuvia tullut. Päässä on nyt tällä hetkellä noin 150 tikkiä. No sitten nää sitten jatko sitä potkimista sitten muualle vartaloon, eli vartaloon kylkiin ja selkään ja vähän joka paikkaan. Ja jossain vaiheessa multa ilmeisesti sitten taju siinä katkesi, koska sitten mä havahduin sitten seuraavan kerran vasta siihen, kun se ovi kolahti, joka oli siis siihen käytävään mun kerrostaloasunnosta. Asun siis toisessa kerroksessa kerrostalossa. Niin se ovi levähti kiinni, ja sitten tajusin, että nyt on täällä täysin hiljaista ja täällä ei enää ole ketään ulkopuolisia, ja olin täysin veressä ympäriinsä ja verta vuoti sulkenaan päästä naamalle ja silmille, ja sen verran katsoin sinne ympärille, että itse asiassa oli siinä veri lammikossa ja verta oli joka paikassa eteisessä seiniä myöten, ja sitten kömmin siitä omaan olohuoneeseen, ja tarkoituksena, että olisiko siellä puhelimet vielä tallella, kun oli latuussa siinä olohuoneen pöydällä, ja niin sieltä vaan puhelimet löytyi, ja nappasin siitä olohuoneen
nojatuolin selustalta siinä sattumalta olleen pyyhkeen ja käänin sen päähän ja yritin tyvettää sitä valtavaa verenvuotoa, joka koko ajan tuli. Ja soitin sitten puhelimella hätänumeroon ja sieltä sitten luvattiin lähettää ambulanssi ja poliisit paikalle. Ja ei mennyt kuin pieni hetki, niin sitten ambulanssi soittikin mulle, että nyt ollaan siinä sun kerrostalon pihassa, että pystytkö tulemaan itse tänne. Tullaanko hakemaan? Mä sanoin, että pystyn tulemaan itse. Sitten lähdin kävelemään. Ehkä asun toisessa kerroksessa, kävelin sitten raput alas ja menin sinne ambulanssiin. Ja siellä ne sitten, kun edelleen vuosin verta, mä olin yltäpäältä veressä, siis joka paikasta. Ja niin alkoivat tyrehdyttää sitten sitä päästä tulevaa verenvuotoa ja sitten kurvas siihen. Ja poliisipartiokin sitten paikalle ja selitin poliisipartiolle siinä vaiheessa lyhyesti, mitä oli tapahtunut. Eli että ovikelloa soitettiin ja katoin ovisilmästi ja siellä oli henkilö, oli postipaketti. Ja sanoin poliisille, että minun mielestä se oli arabin näköinen, mutta en ottanut kantaa, onko se ulkomaalainen vai ei. Ja kerron nämä tapahtumat sitten myös poliisille tuossa. Ja no sitten siinä lähdettiin, annoin poliisille sitten mun huoneisto avaimeen ja ambulanssi lähti kuljettaa mua sitten ensin Jämsän ensiapuun ja siellä tehtiin sitten toimenpiteitä ja sieltä sitten välittömästi tänne Tampereelle akuutaan ja sillä reissulla nyt siis olen, että... Sullahan tuli kallon murtumakin siinä. Että... Joo, eli sitten kun täällä tutkittiin, otettiin kerroskuvaukset, niin niissä näkyy kallon murtuma. Siinä näkyy myös sitten, että on lievä aivoverenvuoto. Ja sitten kun otettiin röntgenkuvia ja muutakin, niin 3 kylkiluuta murtunut. Ja sitten vasemman käden peukalo murtunut. Ja sitten kun tarkemmin tutkivat, kun alkoivat sitten myös vasta tikata mun päätä, niin sieltä löytyi 21 iskureikää. Ja lääkäreiden mukaan näyttäisi, että ne iskut olisi aiheutettu vasaralla. Siinä on ollut hengenlähtö lähellä, todella lähellä. No täällä on nyt kaikki lääkärit ihmetellyt sitä, että miten mä voin olla hengissä. Ja sitten toisekseen, että jos on hengissä, niin miten mulla ei ole jäänyt mitään neurologista ongelmaa niin kuin tästä. Eli että jäsenet toimii normaalisti, äly toimii, puhe toimii normaalisti, muisti toimii normaalisti. Ei minkäänlaista neurologista ongelmaa, että ne on kyllä mulle sanonut, että mä oon kyllä sitten aikamoinen onnenpekka. Ja nyt mä oon alkanut itsekin ajatella, että tietysti tätä tapahtumaa ei voi pitää onnekkaana, mutta oon mä sitten kyllä aika onnekas tässä, että miten mä tästä niin kuin selvinnyt. Eli kyllä kaikki on täälläkin sanonut, että normaalisti tämmöisessä tapauksessa, jos ei henki mene, mikä on yleensä hyvin todennäköistä, näin monen iskun jälkeen, niin sitten ainakin jää pysyviä vaurioita aivoihin, jotka aiheuttaa sitten. No, viranomaiset kuitenkin ottanut tämän asian tosissaan, etteivät ruvenneet väittää, kun on kerran perussuomalainen kysymys, että ne olisi itse aiheutettuja. Joo, no ei ne oikeastaan voi väittää, että se on vähän vaikea itse lyö 21 kertaa vasaralla päähän ja aiheuttaa vielä 3 kylkiluun murtumakin sinne. Suomessa kyllä nykyään kaikki mahdollista. Joo, kyllähän täällä viranomaiset monesti näin tekee, mutta kyllä poliisit otti heti alusta asti erittäin vakavasti tänne, että tarvii poliisille kyllä hattua nostaa ja kiitos antaa. Eli toimenpiteet aloittivat kyllä heti, joo, heti niin kuin ripeästi. Ei ole tuolta poliisijohto ehtinyt kieltää niin kuin toimenpiteistä. Niin, no tässä on tutkinnan johto Jyväskylässä olevalla poliisilla ja sitten tähän tutkintaan osallistunut myös Jämsän
poliiseita plus täällä Tampereen päässä sitten Tampereen poliiseita, jotka on maanpuolustellut useampaankin niin kuin otteeseen. Ja useampia tutkintalinjoja on kuulemma menossa, mutta on luvannut, että en hirveästi näitä yksityiskohtia lähde enää sitten paljastelemaan niitäkään, mitkä niin kuin tiedän just tutkinnallisista syistä, että ettei haidota sitä poliisin tutkintaa. Aivan. Nyt hoito on kesken ja huomenna sulla ilmeisesti jotain operaatiota tehdään. No huomenna on vielä, eli mulla on tässä nyt rupeaa olemaan käsikin jo aika sininen tuossa. Ja mustelmiahan mulla on joka puolella, siis ruumis täynnä, mutta tämä peukalo on tosiaan murtunut ja se ei tällä kipsaamisella nyt sitten onnistukaan, eli se otetaan huomenna kipsi pois ja se leikataan ja sinne laitetaan joku metallijuttu. Ja sitten se kipsataan niinku uudestaan. Eli semmoinen mulla on nyt sitten niinku huomenna eessä sitten ja huomenna sitten pesupäivä, jota tässä pelolla oottelen, että kun päässä on noin 150 tikkiä ja siellä on verta vähän niinku pakkuuntunut sinne jäljelle jääneen tukan ympärille, niin kun se tukka siinä niin kun pestään, niin saattaa vähän niin kun kirpasta. Tai ei ole tätä tukkaa paljon tarvitse pestä, kun ei sitä paljon on jäljellä, mutta on sitä sen verran jäljellä, kun ei sitä kuitenkaan sinne tikkausvaiheessa voi ottaa kokonaan pois, että se olisi vaikuttanut ja hidastanut. No, täällä on kyllä ammattilaiset asialla, että kyllä ne tietää, mitä ne tekee. Että... Joo, kyllä ne tietää, joo. Tämä on siinä mielessä hyvissä käsissä oot. Joo, se on totta ja on tosiaan kahteen kertaan kerroskuvaukset otettu ja neurologisia tutkimuksia tehty. Ja kyllä täällä niin kuin ovat ihmetelleet sitä, että normaalisti tämmöisen iskuryöpyn jäljiltä, niin että jos nyt hengissä on, mikä sekin on kuulemma monesti aika epätodennäköistä, mutta jos on hengissä, niin yleensä siitä jää hyvinkin paljon ja todella haitallisia pysyviä vaurioita. Ja mulla sitten nämä neurologit on todennut, että mulla ei ole minkäänlaisia neurologisia vaurioita. Eli äly on normaali, ajatus on normaali, puhe normaali, muisti normaali, liikkeet normaalit kaikissa raajoissa, tunto normaali. Eli ja kuulemma se aivoverenvuotokin, niin se se on nyt todettu sitten toisessa kerroskuvauksessa, että se ei ole sieltä laajentunut. Ja se kuulemma sieltä aikanaan sitten häviää pois samalla lailla kuin mustelma häviää aikanaan iholta pois, että sille ei tehdä mitään. Samaten se kallonmurtuma, sekin vaan luutuu siihen sitten niin kuin kuulemma ajan kanssa, eli sillekään ei tehdä mitään. No kolme kylkiluuta on murtunut, niille ei myöskään tehdä mitään. Se on vaan kärsittävä 3 viikkoa tätä kipua. Kylkiluut voi sanoa, on muuten sitten todella kivuliaita, kun ne on niin kuin murtuneet. Mm-hmm. No sitten pienempänä riesana on tämä peukalon murtuminen vielä ja sen leikkaaminen, mutta eiköhän senkin kuntoon saa. No aika näyttää. Sulla on nyt kuitenkin paraneminen hyvässä vauhdissa. Se, että sitten syylliset aikanaan varmasti löytyy ja saavat rangaistuksensa ja samalla selviää sitten motiivit ja löytyy kaksi tekijät. Joo, kyllä, mutta poliisihan nyt sitten tutkii tätä tapon yrityksenä, koska mitään muuta motiivia nyt ei ole sitten niin kuin löydetty, koska mitään ryöstöäkään ei sitten tapahtunut toisin kuin niissä ennakkotiedoissa niin kuin oli. Eli että mulla oli se lompakko siellä kateessa, mutta sitten poliisit kun tutki sitä asuntoa, niin sekin sieltä löytyy hautautuneena. Kun me kamppaillaan käyty, niin me voidaan vaikka lopettaa tässä.